Moikka, mä oon Lassi Wolverines Akatemiasta. Tässä jaksossa katsotaan vähän, mitä tehtiin lauantaina aamutreeneissä. Siellä treenattiin vähän tätä liikkuvuutta, nopeutta, kestävyyttä. Kaikkea semmoista, että mennään katsomaan, mitä tuli tehty. No niin, nyt on lauantai-aamu, pikku satujumppa tehty ja kaikki on iloisia. Wolverines Akatemia. Täällä ollaan joka lauantai-aamu Laaksonlahdessa. Täällä on 8 reikä juoksemassa. Ei oo easy, mut jees. Tekee hyvää. Mikä on fiilis nyt? Ihan jees fiilis. Tästä lailla lähdetään pari ajan kaa. Tänne miestä kakkosjoukkoja. Kokouksia, siellä vähän lisää treeniä. Sitten lähdetään himaan. Se on oikein. Practice makes perfect, vai mitä se practice menee? Practice makes champions. Kyllä. Joo, eikä siinä muuta. Pohja. Kiitti ja kuitti. Seuraava kertaa. Kiitoksia. Kiitoksia.